Se on nyt sitten hirsisaunan ensimmäinen talvi ja ensimmäiset kunnon talviolosuhteetkin ollut tässä viimeisten parin viikon aikana, niin voitaisiin tehdä pieni kurkistus, että miten tämä nyt sitten on noin käytännössä onnistunut tämä saunaprojekti. Mikäli muuten tämä saunan rakennusprosessi kiinnostaa tarkemmin ja olet missannut videot, niin laitan tuohon videon kuvaukseen linkin, josta löytyy sitten tämä yhteenvetovideo tästä koko prosessista. Ja kanavalla on myös soittolista, jossa on kaikki jaksot. Ja jaksoissa käydään sitten hiukan yksityiskohtaisemmin läpi nämä työvaiheet. Voitaisiin tästä sisäänkäynnistä aloittaa. Tästähän oli silloin ihan kyselinkin, että mitä mieltä ihmiset on, että kummin päin tämä ovi laitetaan, kun tässä on tämä toinen puoli tämän näköinen ja sitten täällä on tämä kalaruotopanelointi. Moni oli sitä mieltä sitten, että tämä kannattaisi olla ulkopuolella ja olin alun perin itsekin sitä mieltä, mutta en siinä sitten ollut hoksannut tosiaan sitä, että tämähän on huulettu, kun se on ihan näin päin tähän karmiin ajateltukin alun pitäen. Tämä on tuo vanhan saunarakennuksen sisäovi, että tämä oli sinne saunaan käyvä ovi. Jotenka jos tämä nyt kääntäisi, niin siinähän on tuo reunus sitten tuommoinen, että sehän tulisi käytännössä sitten tästä karmin huuloksesta ulospäin tuo panelointi. Että tämän pitäisi olla niin kuin syvempi. Tuohon voisi jollain listallakin tuosta täyttää, mutta en nyt sitten lähtenyt ainakaan tähän hätään tätä kääntelemään, että täytyy miettiä sitten mitä sen kanssa tekee. Ihan vaan vertailun vuoksi, niin tässä on tämä vanhan saunarakennuksen ulko-ovi, niin siinähän on pistetty tämä verhoilu tähän ulkopuolelle ja se on tämän vanhan ovilevyn kanssa samalla tasalla. Että tämä on myös vanha kierrätetty ovi, mutta sillä erolla tuohon toiseen, että se on nimenomaan suunniteltu näin, että tuo kalaruotoa ulospäin ja peittää koko tämän levyn ja menee sitten myös tuohon seinän tasalle, että se ei jää tuosta niin kuin tämän karmin ulkopuolelle. Sitten astellaan tänne peremmälle ja tässähän on nyt tämä pukkari. Tämä jäi aika pahasti puolitiehen siinä, kun sitten syksy ja talvi puski päälle. Että katossa ei ole mitään muuta kuin tuo huokonen puukuitulevy tällä hetkellä. Se on osittain vähän keskenkin, että siellä on ihan niin suora yhteys ulkoilmaan ja lattian suhteen sama homma, että tuossa on pelkästään nuo ponttilaudat nyt sitten ja täytyy sinne sitten vielä kesällä pistää vähän eristystä, se 100 milliä villaa ja paperoinnit ja kattoon kanssa, niin on sitten vähän mukavampi täällä seuraavana talvena olla. Tämähän aika hyvin lämpiää kyllä tuon saunan lämmittämisellä. Ja tuohonhan pystyy tekemään sitten vielä ton toisen pokaan, kun on tuo huulos, jos haluaa. Mutta no tämä on tämmönen. Tuolla paistaa päivänvalo ja tuolla on oikein kunnon tuuletus läpi sitten. Se on ihan hyvä kyllä, että tänne tätä kosteutta kertyy kyllä saunaa lämmittäessä, niin se sitten pääsee kanssa helposti haihtumaan. Niin ja tuostahan pitää muuten kanssa sitten keväällä vähän raivata tuota kasvustoa pois, niin on paremmat näkymät tästä pukuhuoneen tiloista. Se olisi ollut ihan mukava, jos tässä olisi nyt ollut tuommoinen sanotaan 1,5 neliökin enemmän lattia-alaa tässä pukuhuoneessa, niin tuohon olisi voinut sitten ihan katsoa tulevaisuutta ajatellen niin paikan tuolle pienelle valuratakamiinalle, jos tähän tekisi vaikka ihan muodotun piipun, niin saisi sen siihen lykättyä, mutta kyllä tämä on vaan niin ahdas, että siinä polttaa sitten vaan takapuolensa jatkuvasti. Et joku pieni sähkölämpäri voisi olla, jos tänne koittaisi joskus koittaa jonkinnäköisen sähkön vetää. Se nyt on sitten semmoista tulevaisuuden haaveilua sitten käytännössä, että ei tuskin tapahtuu ihan lähiaikoina ainakaan. Sitten kurkataan tuonne saunan puolelle. Pitäisikö laittaa ihan... No niin, pistää vähän lisää valaistusta. Täällä on sitten ollut aika mukava löylytellä ja hyviä löylyjä saanut. Että tää on pieni tila, lämpiää tosi tehokkaasti tällä
Narvin kiukaalla. Tuolla nyt noin speksitkin on sitten. Tämä on tämmönen hyvin vanha malli. Niin kuin tuosta näkee, että mikä se vuosi nyt sitten olikaan. 95 vuonna valmistettu, niin tämä on jo ihan hyvän ajan palvelu. Tässähän tarvii kyllä lähitulevaisuudessa niin tuo kiuas, että tuo sitten piippukin päivittää. Piipun kanssa nyt ei sinä saa kiirettä, että tämähän ei ole pelkkä IV-putki, vaikka se nyt näyttää siltä. Tämä on vaan ulkokuori. Tuolla on välissä palovillaa ja verkkoa ja sitten on se ihan semmoinen tehdasvalmisteinen peltihormi sisällä. Että tää on hyvin toiminut ja tuo ei todellakaan liian kuumaksi lämpiä tuo pinta tuossa, että ei ole mitään semmoista riskiä sen suhteen. Mutta kyllä se varmaan olisi silti mukavampi, jos saisi semmoisen ihan tehdastekoisen. Ehkä se olisi ainakin vähän nätimmän näköinen. Tuo on vähän tuommoinen krouvi kumminkin. Ja kiuas sitten taas vetelee jo ihan viimeisiään, mutta se nyt toki ei ole mikään ihme, että tähän tulee sitten hommattua narvitilalle, varmaan se narvi 16. Ja sitten tuo vesisäiliö, niin tätä nyt tässä kun talvella on lämmitellyt, niin tuo veden lämpiäminen sitten vaatii kyllä sen semmoisen, sanotaan, että tunnin saa ainakin poltella, tunti vartti. Ja sitten jos tulee sillä lailla oikein löylyttelemään, että on pidemmän aikaa saunassa, niin se kerkiää kyllä lämpiämään sitten siinä. Mutta jos ei kauaa halua saunoon, niin kyllä 1,5 tuntia niin vähintään saa sitten lämmitellä tuota vettä, että se on riittävän lämpöistä pesemistä ajatellen. Ja sitten on nämä lauteet, mitkä tänne tuli tekastua silloin ihan vielä alkusyksystä, että tätä ihan sahatavaraa, mistä höyläsin ja joku vähän oli sitä mieltä, että siinä on mukava sit istua, kun pihkat puskee, mutta ei tässä ollut mitään ongelmaa kyllä. Minkäännäköistä ongelmaa sen suhteen, oikein hyvät ollut ja laudanliinat siellä sitten vielä ollut päällä. Tuo tarvii nyt sitten vielä tuo alataso tuosta nostaa, sitten kun tähän saa tukevan jakkaran. Se on tuli tehty tuollainen kompromissi, että siinä on helpompi sitten kaikkien kiivetä. Mutta se on nyt sitten turhankin matalalla sitä ajatellen, että saisi jalat siihen mukavasti. Että tuo kiipeäminen voi olla hiukan hankalaa. Ja mitoitus on muuten kyllä hyvin onnistunut, että tonne jää hyvin tilaa pään päälle, mutta ei mitenkään liikaa, että lämpö ei mene hukkaan. Ja tuollahan ei ole mitään eristystä nyt vielä tuon paneelin yläpuolella. Ja tuossa kaverin kanssa justiinsa 15 asteen pakkasilla täällä saunottiin, niin ei ollut minkäännäköistä ongelmaa. Löylyt oli todella hyvät, lämpöä riitti ja ei tarvinnut palella. Ei tämä mikään kesäsaunakaan kyllä ole. Et kyllä sitten tietysti, jos oikein kovat pakkaset tulee, niin varmasti alkaa olemaan sitten vähän äärirajoilla. Tässä kunnossa, mitä se nyt on, mutta tuotakin on vähän tarkoitus vielä parannella sitten eristystä tuossa, tai siis tehdä eristystä siihen ihan kevyttä. Ja lattiahan tulee jäämään tämmöiseksi, että siinä on ihan vaan tuo juoksut ja lattialauta päällä, että se sitten kuivuu kanssa tehokkaasti. Mutta ei tässä ole ollut minkäännäköistä ongelmaa sen suhteen, ainakaan noilla 15 asteen pakkasilla, että tässä sitten palelis kun peseytyy, että ei mitään huolta kyllä siitä. Vesi on kuumaa ja tämä ilma tässä on lämmin, mutta ei sitten liian tukala. Se on kaikkein parasta tässä, että tässä vaikka olisi niin kuin sanotaan pari tuntiakin löylytellyt, niin tässä ei ole liian tukala peseytymistä ajatellen. Siinä kun oli Amerikan vieraat, niin heidän kanssa kyllä ahkerasti saunottiin, kun tykästyivät tähän niin paljon, että ensimmäisenä ehtona taidettiin ihan oikeasti ainakin 2 tuntia olla täällä saunottelemassa ja siinä jäi sitten itselläkin tuo nesteytys vähän niin kuin vajaavanlaiseksi. Pientä päänsärkyä oli aamulla havaittavissa, kun siinä yhden lonkeron ja oluen nautti saunajuomina. Ja sitten tuosta itse peseytymisestä, niin olen tähän nyt kyllä tykästynyt tähän saunapeseytymiseen, että tässä on ollut ihan noita varit ja sitten kauha käytössä, millä on sitten lämmintä vettä kaatanut niskaansa ja sitten tuossa hyllyllä vähän pesuaineita, niin että puhdistautuminen onnistuu ihan kyllä perusteellisesti. Tässä tulee tosi semmoinen puhdas olo kyllä saunan perään, kun tuommoisella laadukkaalla valasaippualla vielä pesee ihon, niin on semmoinen oikein freshi olo. Sitten nyt on ollut semmoinen akku
suihku käytössä kanssa on lainassa, että täytyy varmaan itsellekin hommata semmoinen, no, tosi näppärä, jos vaikka tuommoiseen syvempään peltisankoon pistää vesiseoksen ja heittää sen pumpun sinne ja suihku päälle, niin sillä saa tosi näppärästi huudeltua ja säästää kyllä vettä myös tosi tehokkaasti, niin kuin, että ei sitä paljon tässä kulu, että tuon vesisäiliön kanssa, mä en nyt tiedä montako litraa tämä nyt sitten on, siihen menee pari tuommoista sankollista, mikä tuo musta tuossa eteisessä oli, niin 3 henkeen kun täällä oli saunomiset, niin tuo kyllä riitti. Silloin ei ollut kyllä vielä talvipakkaset, että en tiedä vaikuttaako se sitten, mutta 2 ihmistä ihan heittämällä pystyy peseytymään tuolla vedellä talviaikaan. Tämä tila myös kuivuu tosi tehokkaasti siinä, kun aina saunomisen päätteeksi heittää tuonne pienen pesällisen puuta. Oli pakko hakea toiset sukat ja tohvelit jalkaan, kun tämä on melkoisen lailla kylmä nyt tämä lattia tässä, kun ei ole sauna on lämpimänä ja täällä on nyt melkein 20 astetta pakkasta, niin alkoi olla varpaat aika kohmeessa, mutta nyt pystyy taas jatkamaan. Näihin seiniin tai hirsiin on tosi tyytyväinen, niistä tuli tosi siistit. Täällä on tosi hyvä tuoksu, semmoinen raikas tuoksu, ei minkäännäköisiä niin viitteitä mistään mitä ei tulisi olla saunatilassa. Ja siis tää on tosi kaunis, tämä tämmönen niin vanha patinoitunut hirsi, tuli tosi hyväksi sillä suopakuurauksella ja tämähän voisi tästä aina säännöllisin väliajoin kuurata läpi itse. Itse asiassa lattiakin on miettinyt, pitäisikö se vaan suovakuurauksella aina huoltaa sitten. En tiedä, mitään lakkoja siihen en ala ainakaan pistämään, mutta pitäisi keksiä joku sellainen luonnollinen menetelmä, että siitä ei sitten irtoa mitään myrkkyjä ja olisi helppohoitoinen. Se on se kaikkein tärkein asia siinä. Tähän nyt ei varmaan ole ajatuksena tehdä sen kummemmin kairetta tähän lauteisiin sillä, että on kulkuvapaata, mutta tuohon täytyy tehdä tuohon kiukaan ympärille semmoinen suojatanko, että pääsee horjahtamaan sen päälle. Ehkä 2, tai sanotaanko, että tossa joku tolppa ja tossa raudat noin ja sitten tuohon ehkä puoliväliin vielä joku putki. Semmoinen karsina tuonne, että sinne ei sitten eksy ja tässä voisi olla ihan semmoinen joku, no ei nyt ehkä pitkää jakkaraa, mutta joku semmoinen aika leveä jakkara sitten, mistä pääsee vaikka tuosta keskeltä ponnistaan kumpaankin suuntaan. Sitten toi läpi tuolla, sinnehän tarvitsisi tehdä se ihan oikein saranoitu luukku. Siihen tulee varmaan sitten semmoinen ilmanräppänäkin, että vaikka luukku on kiinni, niin siitä pääsee sitten toi vesihöyry poistumaan. Mutta tai ehkä semmoinen, että se on saa kiinni ja auki ja sitten on vielä niin kuin saranalla tuo luukku. Täällähän siis ilma on kiertänyt tosi hyvin nyt, niin kuin se justiinsa, että löylyt on ollut hyvät ja lämpö pyörii täällä hyvin, että ei olisi mitään semmoista, että toisessa päädyssä olisi kylmä, ei todellakaan. Sitten tuossa kun jouluna oli vierailevia saunojia, niin pistin tuommoisen LED-valosarjan tuonne. Tuohon tulee ihan siis paristot tai akut sitten virran lähteeksi, eli tällä puolella on sitten tuo rasia ja tuossa sitten valokytkin. Siellä nyt se on tyhjänä, kun ihan turha täällä kylmässä niitä pitää, mutta aina kun tulee, niin tuohon voi sitten heittää noin. Ja tuon päälle se valaisee tosi kivasti, oikeastaan niin liiankin kirkasta sitten jo, että ei ole semmoinen enää niin hämärä tunnelmavalaistus. Mutta se on hyvä olla olemassa kumminkin. Sain yhdellä videolla hyvän vinkin, että tähän kun pistää ikkunan ulkopuolelle roikkumaan myrskylyhdyn, niin se valaisee hyvin sitten tuon saunatilankin ja pitää kyllä paikkaansa. Että tämä niin kans tarjoaa hyvää valaistuksen tuonne kyllä. Ja ennen kaikkea luo semmoista oikein autenttista tunnelmaa. Tässä on muuten tuo sanko, millä tänne tulee vesi tuotua. Talon mukana tulleita Upon. Näkeekös tosta? Upon tämmösiä. Vähän niin kuin tämmönen kuminen. Ei kuminen, mutta tämmönen mitä tämä nyt sitten on, muovia on, mutta siis semmoista materiaalia, ettei tänä päivänä tulisi kuuloonkaan
myydä, kun se kestää liian hyvin ja sitten ei ole enää ihmisiä ostamassa tuotetta. Et en tiedä, kuinka vanha tämä on. Made in Finland siellä ja siinä on näitä lämpötilojakin, mitä se kestää. Katsotaan siinä. No, se on sen verran jäässä, etten näe, mutta näitä on täällä 3 talonperua ja on kyllä tosi hyviä sankoja. Ja sangatkin on hyvät. Sen tässä nyt sitten on jo huomannut, että tuo puun kulutus on kyllä kasvanut hirveästi, että eihän sitä tällä rinteellä tuohon lämmittämiseen ihan mahdottomia määriä on mennyt talvikaudella, mutta nyt kun tuo sauna on vaan niin makousa, sitä on tehnyt mieli lämmitellä, niin huomannut sitten sen, että polttopuut on alkanut hupenemaan huomattavasti nopeampaa tahtia, että pitää nyt sitten seuraavalle talvelle varautua hiukan paremmin, että tuossa tulee nyt varmaan sitten tilattua tuommoinen 10 kuutioa rankaa ja sitten vielä tulee tehtyä vähän pihapuista puuta ja sitten on yksi polttopuuprojekti parin kaverin kanssa, niin saa varmaan sitä aika hyvää määrää sillä, että pitäisi ehkä 2 talvea pärjäillä taas. Sitten tämä rumiluspääty täältä pitäisi verhoilla kanssa, mutta se jää varmaan sitten tuonne keväälle tai kesälle. Ei ole niin mikään kiiru tämänkään kanssa. Siihen tulee sellainen harmaa vanha lauta pystyyn. Että se on nyt tuon näköinen, mutta eipä siitä nyt mitään haittaakaan ole. Tähän on tulossa semmonen tuo räystäskouru, mikä nyt haaveena olisi tehdä puusta sillä lailla, että pistää halkastun jonkun vaikka haavan rungon siihen, minkä sitten kovertaa ja sitten oikein paksusta raudasta semmoiset kannakkeet tuohon ja sitten tervaus siihen. Haapahan kyllä kestää sitten, kun se on kuivattunakin, mutta terva vielä päälle, niin se menee siinä kyllä hyvän aikaa varmasti, ennen kuin sitten alkaa halkeilee. Ja sitten on vielä se kolmioripakate, mikä tähän on tarkoitus pistää, mutta saapa nähdä, onko se sitten edes ensi kesän juttuja, että niin paljon on kaikkea, mitä tarvitsisi tehdä ja rahaa on rajallisesti ja sitä aikaakin aika rajallisesti kesällä, niin katsotaan, jos tulee sopiva sauma, mutta nuo vanhat alumiinikatteet kyllä kestää tuossa hyvin. Oli hyvä, että naapuri lahjoitti tommoset sitten, niin sai sen pakettiin. Tämähän on tämä taustapuoli ruma kuin mikä, mutta eipä se siinä nyt omaan silmään kovin usein näy, niin ei ole väliä. Että en tiedä sitten, kyllä tämä varmaan jättää ihan tämmöiseksi vaan ja antaa sen siinä sitten kauhtua pikkuhiljaa. Siinä on vielä vanhaa punamultaakin, että se on tosi hyvä kuntoinen. Tässä oli se rappinkin silloin päällä siinä navettarakennuksessa, niin se on sen takia pysynyt tosta niin hyvänä ja tuolta näkeekin, että tuo on tuommoinen haalistunut ja tuohon sitten se tuuletusluukku. Noiden vesisaavien avulla muuten saa tehtyä mukavat kynttilälyhdyt tähän reitille, kun unohtaa vettä ämpäriin, niin siitä tulee sitten tämmönen mukava lyhty. No niin, tässä on nyt tämä mökkisuihku, tämmönen akkusuihku siis. Tuossa on pumppu ja tuossa on tuo latauspistoke tuon takana ja tuosta tämä käynnistyy. Ja tässä on joku tommonen 1,5 metriä, vähän vajaa 2 metriä tätä letkua. Ihan mun mielestä on aika tehokas tämä paine tässä. Ja suhteellisen nopeasti sen pienen ämpärin kyllä tyhjentääkin, mutta kyllä tämä ihan ehdottomasti säästää vettä, jos vertaa siihen, että kauhalla kaataa päällänsä. Että tällä on mun mielestä tosi helppo pestä semmoiset vaikeat paikat, niin kuin johonkin kainaloon jää itsellä aina saippua, niin on tosi näppärä kyllä siihen. Ja näitä on varmaan kyllä markkinoilla erilaisiakin versioita, että en tässä nyt lähde mitään tiettyä suosittelemaan, kun meikäläisellä nyt ei omakohtaista kokemusta ole, mutta jos jollain löytyy näistä kokemusta, niin voi toki jakaa sitten. Että tämä on ainakin nyt semmonen, että on jo pidemmän aikaa ollut käytössä ja toimii, että varmaan ihan ok tuote kyllä ja kyllä se hyvin toimi, ei siinä mitään.
Sitä en tästä mallista nyt tiedä, että kuinka kauan tällä yhdellä latauksella pärjää, mutta tää on nyt ollut jo pari kertaa käytössä nyt sillä, että ei ole välissä tarvinnut latailla, niin kyllä se ihan niin tuntuu hyvältä tuo akun kestokin. Mutta tietenkin jos on vaikka pidempi tukka, niin tämä saattaa sitten nopeammin kuivua tämä akku kyllä. Sellainen se sitten on. Tekemistähän toki kyllä vielä riittää, mutta kaikki aikanaan. Meikäläinen tästä varmaan alkaa pistää saunaa lämpimäksi, mutta kiitoksia kaikille katsojille ja nähdäänpä sitten taas seuraavalla kerralla.